Heipä hei arvoisa videon katsoja. Joo, nyt olisi puheen aiheena Linux-käyttäjät ja erityisesti he, jotka on sit Linux-aiheisilla foorumeilla ja Irkki-kanavilla ja näin poispäin. Ja siitä, että minkälainen tapa hyvin monella näyttää olevan, kun autetaan jotakuta. Esimerkiksi kun joku kysyy foorumilla tiettyä kysymystä, niin vastaus on lähinnä ensiksi sitä, että ihmetellään, että miksi tämä kysyjä on tietyssä tilanteessa, että tätä kysymystä on kysytty. Ja ehkä jossakin puolessa välissä sitä triadia päästään ehkä ensimmäisiin vastauksiin. Ja tämä on jotenkin niin järkyttävän typerää kuin olla ja voi, että niinku kun sä kysyt jotain, niin sä et oleta sitä, että sä oot jonkunnäköistä niin kuin moraalikeskustelua aikaiseksi, vaan sä oletat sitä, että sä saat vastauksen sun kysymykseen. Mutta varsinkin yhdessä vaiheessa oli kova juttu se, että kun ihmiset kysy raidista, eli mitä kannattaa käyttää, onko raid 0, onko raid 1, 5, mitä haluaa käyttää ja mitä eroa niissä on ja näin poispäin, niin se oli ihan ok, että siellä siinä vaiheessa, kun kysyttiin sitä, että mitä eroa näissä on, niin ihmiset sitten osasivat vastata sitä, että nämä on näin ja tässä on tällaiset tilanteet, niin kuin voi tulla vastaan ja tässä tällaiset tilanteet sitten taas ja on hyviä ja huonoja puolia. Mutta sitten kun tuleekin kysymys siitä, että terve, että mulla on raid 0 tässä näin, että niin mun pitäisi tehdä tällainen ja tällainen juttu tai voinko mä lisätä sinne uusia levyjä ja muuta, niin sä saat ihan oikeasti noin 5-10 ainakin vastausta, jossa sua haukutaan siksi, että miksi sä olet laittanut raid 0 ylipäätänsä, että voit sanoa, että hei hei sun tiedostoille, kun laitoit raid 0. Siis tää on jotenkin aivan käsittämättömän typerää. Se ihminen, joka on laittanut raid 0, on varmasti laittanut raid 0 sen takia, koska se haluaa hyödyntää niitä ominaisuuksia, mitä raid 0, mitä siitä saa irti. Esimerkiksi sen, että se nopeuttaa kiintolevykäyttöä ja sitten vielä tuplaa tallennusmäärän. Niin nyt sä saat lähinnä haukkuja siitä, että sulla on raid 0 ja että se on typerää, koska voi ei, sun tiedostot ei ole varmuuskopioitu, koska se RAID ei huolehdi siitä varmuuskopioinnista silleen, niin kuin, että minkä hemmetyn takia sen pitäisi huolehtia edes siitä. Jos sä haluat varmuuskopioida jotain, niin sä varmaan käytät jotain muuta tapaa siihen varmuuskopiointiin. Mutta näillä on ihan hirveä tarve näillä vastaajilla moralisoida sua siitä, että sulla on nyt niin kuin heidän mielestään tosi tyhmä ratkaisu sun tiedostopalvelimellasi tai sun levyjen käytössä. Että niin kuin, siis se on jotain niin naurettavaa. Miten niin kuin aggressiivisesti ne vielä siellä kirjoittaa siitä asiasta, että missään nimessä ei pidä raid 0 käyttää. Mutta sitten se on hyvä, kun kysyt jotain siitä raid 0, siis ihan jossakin muussa kontekstissa, niin nämä samat tyypit kertoo siitä, että joo, siinä on tällaisia ominaisuuksia, että sä voit nopeuttaa sun levytoimintoja ja tuplata levytilaa ynnä muuta, kun sä laitat sinne vaan tarpeeksi levyä ja näin poispäin. Niin kuin se, että ne niin kuin, että onko se sitä elitismiä sitten, kun puhutaan, että niin kuin, Linux-käyttäjissä, tai niitä vaivaa just tämmöinen tietynlainen elitismi, että toisessa vaakakupissa on se, että sä osaat niin kuin kertoa siitä asiasta, mutta sit sun pitää olla vähän niin kuin, että ethän se nyt oikeasti voi noin tehdä kuitenkaan, koska niin minä tiedän paremman ratkaisun. Siis niin kuin, ja sitä paitsi raid 0 ei ole parempaa ratkaisua sinänsä, että toiset on, ratkaisut on niitä, että sä menetät sen toisen levyn tai aina sen yhden levyn siitä pakasta joka tapauksessa, että siihen älyttömään varmuuskopiointiin, mihin nämä nyt on niin kuin luottaneet, että se on kaikillisesta älytöntä, jos sä luotat siihen, että sulla on RAID-pakka ja sit sä luotat yksinään siihen, että se varmuuskopioi. Kyllähän se varmuuskopioi, mutta sitten tiedoston korruptoitunut menee myös siihen toiselle levylle, että ei se sitä estä millään tavalla. Ei se anna sulle mitään maankista suojaa siitä, että sun tiedostot ei voi korruptoitua softavia vuoksi. Mutta siitä nämä niin kuin näkee kuitenkin sellaisen, että tähän täytyy niin kuin puuttua, että nämä käyttäjät menettävät tiedostonsa, koska niillä ei ole
tai niillä ei ole RAID-pakan tarjoamaa varmuuskopiointisuojaa siellä, niin sille ei pitäisi olla niin kuin siihen kysymykseen millään tavalla syytä, että siihen niin kuin vastataan tuolla tavalla, niin kuin siihen, sellaista ei niin kuin pitäisi missään nimessä tapahtua, että niin kuin vastataan nyt vaan siihen kysymykseen, että jos te tiedätte asioista ja jos te pystytte antamaan vastauksen siihen alkuperäiseen kysymykseen, niin antakaa se, mutta jättäkää toi moralisointi jonnekin muualle. Se ei kuulu siihen vastaukseen, jonka te olette antamassa ja jonka te yleensäkin jätätte myöskin vastaamatta. Te ette vastaa niin kuin siihen oikeaan kysymykseen koskaan ikinä, vaan te jaksatte vaan huutaa siitä, että RAID 0 on väärin ja sinä olet tyhmä, kun käytät sellaista. Ja siis se on niin hassu, että minkä takia ne haluaa niin kuin kiinnittää huomiota täysin niin kuin irrelevantti asiaa. Ja se on irrelevantti asia, että se ei kuulu millään tavalla teille, että mihin hän sitä RAID 0 käyttää. Sä vastaat siihen teknologiseen kysymykseen. Sä et käy mitään debattia siinä. Se ei ole oikea foorumi sille kirjaimellisesti. Ja sitten nyt on tullut uusi RAID 0. Eli tämä RAID 0 juttu, se on vähän niin kuin tyyntynyt jo ilmeisesti pikkiriikkisen. Mutta mä olin Debianin IRC-kanavalla tuossa noin, kun mä rakensin tämän mun uuden palvelimen. Ja mä kyselin XFS-asiaa, että kun mä en pystynytkään FS-tapia laittaa uidia ja kidiä, eli niin kuin mä en pystynyt laittaa tavallaan, että mitkä tai keillä käyttäjillä on oikeudet siihen tiettyyn osioon, mikä oli XFS:llä tehty, vaan XFS ei tue uidia ja kidiä, vaan uidi ja kidi on, eli uidi on tavallaan niin kuin sun käyttäjätunnus, ID-tunnus, ja kidi on sitten taas sen ryhmän tunnus, jossa sun käyttäjä on, eli jos sä haluat vaikka, niin kuin, että Storage-käyttäjäryhmällä on oikeudet siihen jakoon niin, tai osioon, niin sä voit sen siitä määritellä. Mutta tosiaan XFS yksinään ei tue ollenkaan tällaista, että kaikki ne, mitä sä teet, niin ne pitää sitten tehdä CH-modilla. Ja siis oikeudet määritellä. Ja sitten mä olin sille, joo, niin olikin, että mä en muistanut sitä, koska sit on niin pitkä aika, kun mä oon viimeksi mountannut mitään XFS:llä. Niin mä vaan ihmettelin, että okei, että ei, selvä. No sitten kysyi sitä, että no mites mä niinku pääsin sitten eteenpäin, että mitä mä laitoin siihen. Mä ei mitään, että mä laitoin siihen, oliko nyt 0600 sen, että niin mulla on siihen niin kuin, nyt on niin kuin yhdellä käyttäjällä on siihen kirjoitus, luku ja ajo-oikeus. Ja sit se räjähti, kun minä sanoin, että nyt on niin kuin ajo-oikeudet myöskin niihin tiedostoihin suoraan. Ja se tarkoittaa sitä, että jos sulla on siellä ohjelmatiedosto tai vaikka skripti, niin sitä ei tarvitse erikseen käydä plus X laittaa siihen, että sä voit ajaa sen, vaan sä voit ajaa sen nyt sit suoraan, koska tiedostojärjestelmä tietää jo, että kaikki tulevatkin tiedostot, mitä sinne tulee, niin siihen laitetaan aina se X, eli se ajo-oikeus. Niin tämä on nyt uusi RAID 0, eli missään nimessä sinä et voi käyttää X:ää automaattisesti, koska se on nyt sit totaalinen RAID 0. Okei, mulla kesti pitkä aika ennen kuin ne oli jäähtyneet, rauhoittuneet siellä, ja sit mä sain kysyttyä, että mistä tää ihme räjähdys nyt tuli? Ja sitten, että et missään nimessä voi laittaa automaattisesti ajo-oikeutta tiedostojärjestelmälle, koska silloin sinä mahdollistat vaikka mitä. Ja siis oli kaiken maailman viruksia ja vaikka siis ihan älyttömiä juttuja. Ja mä olin silleen, että tämä on aivan älytöntä. Tämä on aivan älytöntä. Siis oikeasti älytöntä. Älytöntä. Tässä ei ole mitään järkeä. Minä olen
20 vuotta ollut Linux-maailmassa ja ensimmäistä kertaa mä kuulen siitä, että ajo-oikeuden tekeminen automaattiseksi on nyt sit maailman kaikkeuden kauhein asia, mitä vaan voi käyttäjä tehdä. Et niinku, no sitten, sit niinku, et no okei, no miksi, että niinku, miksi te oletatte, että nyt se on niin vaarallista, eihän sieltä kukaan automaattisesti aja, paitsi se yksi käyttäjä, minun tapauksessani yksi käyttäjä. Ja tota noin, niin, no, siellä sitten sanottiin, että jos sä lisäät sen sinne pattiin, eli tota, sä, jos sä lisäät tavallaan sen osion, jonka sä mounttaat, tai sen mount pointin pat-riviin, eli sellaisen riviin, mihin järjestelmälle kerrotaan, että tota, mistä voi löytyä ajettavia tiedostoja automaattisesti, sun ei tarvitse erikseen mennä johonkin hakemistoon ja käynnistää ohjelmaa sieltä, vaan niin kun sä voit olla missä vaan tavallaan järjestelmässä ja käynnistää sen suoraan siitä. Niin tota, että jos sä teet näin ja sitten ihmiset kirjoittelee sinne mitä vain, niin ne käynnistelevät mitä ohjelmia vain sulla onkaan siellä. Sitten että okei, mä olen fine sen kanssa, että se oli ehkä niin kuin jopa pointtikin. Ja sitä paitsi, että minä olen yksi käyttäjä ja minä en missään nimessä ole laittamassa tätä mihinkään pattiin, ei mulla ole sille tarvetta. Mä nyt vaan yksinkertaistan asioita omalle käytölleni. Ja siellä ei näytetty niin kuin ymmärtävän ollenkaan sitä, että niin kuin, tai niitä ei kiinnostanut oikeastaan enää siinä vaiheessa se, että mikä se mun, niin kuin, mikä se mun keissi on. Vaan heille nyt tuli siitä moralisoinnista niin kuin hirveän tärkeää sitten. Ja tätä mä just niin kuin pysty käsittämään, että miksi se moralisointi tulee niin älyttömän tärkeäksi asiassa, missä sille ei ole, niin kuin, sille ei ole tarvetta. Se olisi ollut eri asia, jos mä olisin niin kuin alkanut, tai niin kuin joku kysyy ylipäätänsä jossakin, että niin kuin just esimerkiksi tällaista asiasta, missä patissa on jotain, että sinne on laitettu joku mount pointti, ja sitten siellä laitetaan X:llä jotain, ja, tai ajo-oikeuksilla, ja tota noin, niin, tai jopa sitä justiin, että mä haluan, että mä laitan tämän vattiin, mutta tiedostot ei silti käynnisty, että miksei ne käynnisty, niin sitten ne voi kysellä sitä vähän tarkemmin, että mitä sä niin kuin haluat, että miksi sä haluat laittaa sen vattiin. Niin kuin, että yleensä Linuxissa on ne valmiina, ne mihin sä tarvitset niin kuin ajo-oikeuksia ja näin poispäin. Et siinä kohtaa ehkä jollakin tavalla, mutta mulla oli vaan se, niin kuin, että mä nyt vaan niin kuin äkkiä tota noin, niin halusin vaan sen järjestelmän kasaan ja oikeudet vaan minulle. Ja mulla voi olla täydet oikeudet siinä hakemisessa, se on minun hakemista, on tehdä mitä sillä haluaa. Ja mä haluan. Tai siis mä voin tehdä siellä tota noin, niin hakemistossa, mitä mä haluan. Se on mun mount pointti. Se ei ole kenenkään muun järjestelmän käyttäjän mount pointti. Se on vaan minun. Ja jos minä haluan tehdä siitä executablen, minä voin tehdä. Ei siitä tarvitse niin kuin, tehdä mitään isoa moralisointia. Siitä ei tarvitse. Siinä ei ole mitään syytä sille. Mutta silti mä sain niin kuin, sellaisen kilon paskaa sieltä sen takia vaan, että kun mulla on oikeuksissa nyt X valmiina. Että tota, miksi täällä on tämmöinen ilmiö? En mä ole tämmöistä nähnyt ikinä tota, no niin, Windows- tai macOS-foorumeilla tai kanavilla tämmöistä niin kuin elitismiin verrattavissa olevaa niin kuin ihmeellistä moralisointia. Vaikka niin kuin ajatellaan, että macOS on täysin Unix-järjestelmä, siellä on samanlaiset tota, no niin, oikeudet ynnä muut, että siellä käsitellään tiedosto-oikeuksia samalla tavalla. Niin tota, miksi mä en siellä niin kuin näe tollaista niin kuin hullua paskamyrskyä ihmisille, jotka niin kuin kysyy kysymyksiä. Et siellä tulee vastaukset niihin kysymyksiin, mitä kysytään. Ei sieltä tule mitään turhaa siihen niin kuin taukkaa ennen sitä vastausta. Et tota, niin kuin mä sanoin tuossa, että Right Nollassa, niin ihmiset huolehtikoo itsevarmuuskopiosta. Ei sulla ole tarvetta kertoa siitä, että nyt sun se tietää se varmaan se käyttäjä, mitä se on tekemässä. Se ei ole sun juttus. Sun juttus on olla siellä foorumeilla varmaan siksi, että sä vaan vastaat kysymyksiin. Ei sen takia, että sä pääset moralisoimaan. Tai ainakaan se ei ole niiden foorumeiden pointti. Että tota, miksi näin Linux käytti, että miksi näin? Kertokaa mielipiteitänne. Kiitos.